Oletko avannut Discord-serverin, mutta et omista yhtäkään kaveria, jolle puhua? Tarvitsetko neuvoja omaan elämääsi? Rakastatko Anttu Boyn karismaa ja laadukkaita videoita? No, meillä on sinulle ratkaisu. Lataa serverillesi oma Anttu Boy-tekoäly parhaaksi ystäväksesi. Näin Anttubot toimii. Anttubot on tekoäly, joka analysoi Antun Discordissa lähettämiä viestejä ja vastaa näille sinulle. Voit täkätä Anttubotin ja kysyä häneltä vaikkapa apua kiperään tilanteeseen. Älkää ihmetelkö, että kaikkien nimet on ohjaajia ja sossuja. Siihen on hyvä syy. Hei ohjaaja Teppo, mulla on näppylöitä kullissa. En ne olla homostelee. Siis mitä mun kanssis tehdä asialle? Se on niin salaista, ettei pykee. Ei salaiset reseptit pysty paljastamaan. No kyllä mä ymmärrän. Valitettavasti Anttubot ei voi aivan täysin vastata Anttuboin kanssa puhumista, sillä tietokoneiden tehot eivät vielä vain riitä Anttuboin jättikokoisen kullin laskemiseen. Mutta onneksi meillä on myös Lolin pelaajille tehty e-tytybotti, joka täydellisesti simuloi keskivertonaista ilman oikealle naiselle puhumisen kuumottelua. Naisten vastaukset ovat huomattavasti lyhyempiä ja yksinkertaisempia kuin Anttuboin, joten heitä on helpompi simuloida. Ja tämä ei ole mikään läppä tai naisten dissaus, vaan se on oikeasti totta. Tai sitten toi oli semmonen metaläppä ja toivottavasti psyykkaannuit etkä tiedä enää mihin uskoa. Oletko tietoinen? Mitä meinaat? Osaatko vastata jotain järkevää? Kuten huomaatte, aivan kuten oikea nainen. Anttubot saattaa myös vastata itselleen, jolloin syntyy niin sanottu Anttuloop. Kisana on siis saada mahdollisimman pitkä Anttuloop. No hyvä. Loop. Loop. Ei noit kannata välittää, ne on kun on kehaet. Noniin, jättipotti. Kutittaa vammaisille. Huora hiljaa. En suosite kiusaa ketään tossa tilanteessa, tossa ei oo jänkkiä esim. Squad ylöspäin, niin en suosite XD. Et sossi jossu. Ja loop jatkuu. Ei, miksei sitten uusi käyttis. Joten, jotta yksinäisyys ei enää kalvaisi tyhjää sieluasi, lataa Anttubot kuvauksen linkistä jo tänään.